Studiossa on enää 2 pelaajaa, joista toinen vie vaivaiset 10 000 euroa mennessään. Te pelaatte nyt toisianne vastaan. Pelin nimi on edelleen Heikoin lenkki. Martti, miksi Tarja? Tarjalla oli siinä alkuvaiheessa muutama semmonen sämmällys ja ei ollut tieto tuossa keskivaiheella ihan täydellistä siinäkään. Etkö pidä Tarjasta? En minä sitä sanonut. Tarjahan on ihan mukava tyttö. Äänestit kuitenkin Tarjaa. Ei tässä on paljon mahdollisuuksia, kun meillä on vain 200 enää Tarjan kanssa. No Tarja, miksi Martti? No, Martilla tuli muutamia aika pahoja blackoutteja tässä kisan alussa ja ehkä hieman tuossa kisan loppupuolellakin tuli muutamia sellaisia blackoutin tyyppisiä niin kuin. Et taida pitää Martista, koska olet pukeutunut noin halpaan mekkoon. No ei tää nyt niin halpaa oo. 3,5 euroa kuitenkin. Penttikö sen sinulle haki kirpputorilta? No ei, kyllä tää on ihan kunnon kaupasta kuitenkin ostettu tämä mekko. Mutta se on hyvin vastenmielisen näköinen mekko, vai mitä Martti? En minä sanois ihan oikein, me Eevalla on paljon enemmän vastenmielisen näköisiä niin, mekkoja. mä voin kyllä todistaa, että se on totta, että ei siis kyllä rumempia mekkoja varmasti on nähty Eevalla on maailmassa. hirveästi rumia mekkoja. Te alatte siis liittoutua minua vastaan. Pelin nimi on Heikoin lenkki. Nähdään tässä ketään muuta heikkoa lenkkiä kuin sinä. Se on tommonen narukeppi, mikäli Kaisla sinä. Yrittääkö Martti olla nokkela? En yhtään, mutta tässä nähdään inisetkin, kun joku mikäli kiusattu varpune ulvottaa niin, ja sitten korkeita. tuolla tavalla rupeat toisia haukkumaan. Kun musta tuntuu, että me tehdään Martikas nyt sillä tavalla, että me otetaan nämä rahat ja pannaan ne puokkiin. Ja Kyllä me pannaan ne puokkiin. Heikoin lenkki on tuo Kärsä ja Kärsä heitetään tuota keskustaa ihan niinku keihässä. Pelin nimi on Heikoin lenkki. Kohta lennät lenkki siitä niin, että suhaus käy vaan.